Kyllä mä luulisin, että se saa olla. Mullakin on sen verran onneton toinen typo. Onko tuo läpi joten sitten uusi toivottavasti. Joo. Ei yksi yöskäilyä kirjoittaa. Ei sitä oo kun muu osti. Kyllä siinä lämmin alkaa tulemaan. Joo. Kyllä sillä. Ei me taida lähtäkään tuo, voi olla niin työlässä. Palataan sitten tuonne päin. Onko sitä varmaan? Ei, 8,5. No, me jatketaan vielä jonkun aikaa. Mietitään sitten. Niin. Ihan miten haluaa. Sitä ollaan me aina lähempänä, että huominen matka lyhenee. Ei, voi kaukana tuosta. Jos me vähän matkaa vielä siis mä silloin yritin ensin mennä kempparille, mutta siellä on lainehti vesi. Sitten mä menin sinne niille. Kyllä siinä pystyy siinä järven reunalla hiihtämään, mutta vähän niinku lähtemällä lähi sinne. Katsotaanpa kello. Mä oon tultu jo 12,7 ja 4. Vähän innostuttiin tänään kovasti hiihtää. Joo, tää loppuu, kun me käännyttiin myötätuuleen, niin se on niin helppo. Joo, tää tulee vähän niinku idästä. On paljon mukavampi hiihtää. Kauanko me vielä hiihetään? Se on 4,5. Se on yli 4 jo kello. Tulee vissiin 7 pintaa. Joo, kyllä me tänne. Nyt tultiin melkoiselle aavalle. Ei. Jostain tuonne. Tää ei oo kovin kaukana semmosesta whiteoutista. Tuo on nykyään hirviä. Ei oo enää nykyään kiireitä, en tiedä. Facebookissa, eikö tuo WhatsAppissa sijaan, että siinä on tarpeeksi. Joo. Ihan hyvin kannattaa. Oliko ne vähän toista euroakin paljon? Ei oikein ite kannata alkaa tuohon hintaan tekemään. Mä on vissiin postimaksasti sieltä kasavaa pojat. Ei kannissa oo mitään postimaksia. Kyllä miettii aina, että miten se voisi tehdä siihen. Kai ne kiinalaiset valtio subventoi sitä. Uikuurit tekee sillä pakkotyössä. Pikkukätösi. Niinkä se on. Tää on muuten väärinpäin, tää on ollut tässä. No, otetaan se kiilakin sitten väärinpäin. Ei se kyllä väärinpäin siinä pysy. Se on käännetty. Miten tää on? Tänne puolella. Tätä alkoi tulla tätä lunta ihan oikeesti. Tämä päivä.
niin kevyt mennä, että kesä on. No morjesta. Aanilla nyt on tutun näköinen teltta. No me nähtiin se melko kaukka, jos punainen täplä näkyy miettiä. Ei, täällä on ihan täys tuolla. Joo. Onko näkin sitä Oulusta? Joo. Ei se on kaukana sekään. Siellä voisi kyllä käydä. Se on hyvä. Siellähän on autiotupiakin. Mutta tääkin on kyllä yllättävän hyvä paikka tää Hirvisuotta. Täällä on hyvä tehdä tämmöstä pikkureissua. Ei mitään vikkaa. Me jää menemään. Sitä välistä vaan. Onko sitä suoraan paras?